Kyllähän tämä on aina ihana paikka tulla pelaamaan. Kotikentällä pääsee pelaamaan ja ympäri Suomea tulee Suomen parhaita pelaajia. Oli tänään vuonna tittelikin puolustettavissa. Niin tiukat pelit oli ja tiukkaa pääsi kyntämään, että tällaista lisää. 19 ja kai se kuvaakin. En mä tiedä. Thank you.
Hieno Samu! Yeah.
Ei, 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 ei
Kuopiosta niin kyllä. Olisi ollut 80 metriä pitkin paineet. Helsinki, Oulu ja sitten. Se on niinkö ihan yksitoista, mutta näin päin. Hey, y'all.
Kiitos.
No niin, seikkailija Mikko. Välierä pelattu, finaali jäljellä. Minkälaista fiilistä? No oli vähän niin kuin epätoivon rippeillä tästä 3-5 otettiin turpaa. Mutta enkö mä sanonut, että 2-1 kumminkin pelataan, että alkulohkopelit on alkulohkopelejä ja poikien pitäisi voittaa se 21 pistettä, niin heti kun pisteet lisätään, niin tulos on eri. No mitä se nyt päätti, oliko se 21-15 tai sinne päin? Joo, tiukka vääntö oli tämä peli ja mitkä oli semmoisia niin kulminaatiopisteitä, mikä nyt käänsi sitten sen 3-15 tappion siitä ensimmäisestä pelistä tähän välierä voittoon? No siis kyllähän se niin nesteytys on kaiken ajan tässä urheille, että jos nesteytys ei ole kunnossa, niin vaikea jaksaa. No näin se on, näin se on. No sitten ollaan finaaliin menossa. Mitä tiedossa? No finaalissa on tuttu pari vasta, monta kertaa voitettu jo. Mekin viime vuonna 1-0 muun muassa, mutta on kehittynyt paljon niistä ajoista. Mutta niin samalla pelillä luulen voi päästä pitkälle, että lähdetään taistelemaan, mä sanoisin, että mitä ei tule helpolla. Todennäköisyydet on tässä vastaan, mutta jos pelataan hyvää peliä, saa pallo pidettyä kentälle eikä verkossa tai yli, niin kaikki on mahdollista.